Lumene on just lanseerannut 6 uutta huulipunaa. Tämmösiä True Passion huulipunakyniä. Eli näitä on 6. Tämmönen luumun punainen. Näkyyhän sinne, jos mä otan käteen. Eli löytyy väriä kuitenkin tosi hyvin. Eli ei suinkaan ole mitenkään liian vetinen tai läpikuultava. Eli luumunpunainen varjeen tanssi. Tää on aivan ihana. Mä olisin itse asiassa laittanut tätä nyt huuliin, jos mulla olisi ollut huultenrajauskynä, joka olisi ollut oikein värinen, mutta ei ollut vielä. Ja sitten toinen, tätä mä itse asiassa jo käyttänytkin, niin tää on valon liekki. Tää on valon leikki. Tosi kaunis tämmönen neutraali nudepuna. Ja sitten tämä, mitä nytkin löytyy huulilta. Tosi mulla on vähän tummempi huultenrajauskynä, eli se vähän tummentaa tätä väriä siitä, mikä tää oikeesti on. Ja tän nimi on Lumoava tuulenvire. Ja tää on tän näköinen. Näkyyköhän nää? Miten? Eli tämmöset sävyt. Ja kuten näkyy, niin pigmenttiä on tosi hyvin. Eli vaikka tässä on semmoinen pieni kiilto ja koostumus on pehmeä, niin silti sitä väriä löytyy, mikä on tosi hyvä, koska mä en tykkää semmoista liian vetisistä huulipunista, niin näiden kanssa ei ole. Ja vielä nämä 3 viimeistä, eli nämä on kanssa tosi kauniit klassiset sävyt, eli hyvin punaisia, kuten näkyy. Jos mä laitan näistä vielä käteen, niin näette miltä ne näyttää. Eli tää on todella klassinen punainen sävy. Ja sitten tässä on ehkä vähän semmoista, voiko sanoa oranssista vivahdetta. Ja sitten tää viimeinen on tämmönen fuksia, mikä itse asiassa on tosi kaunis kyllä kanssa. Ehkä mun pitäisikin siirtää sekin suosikkeihin. Mutta tästä näkyy siis kaikki 6 sävyä. Ja sit vielä viimeisenä mulla oli ihan pakko kokeilla tätä, kun kokeilin kaikkia tuohon käteen ja tää näyttikin niin nätiltä, niin numero 6 häikäisevä kauneus. Aika ihana, kaunis, punainen sävy, sopii hyvin niin pikkujoulukauteen. Kiva, että katsoit videoni.